Moi! Mulhan naurattaa mun tämänhetkinen ulkomuoto, mut kun mä halusin näyttää silleen rehellisesti, että miltä mä tällä hetkellä näytän koko ajan. Ja mä siis koko ajan käytän kaikkia kolkehousia, rentojohousia, aika paljon teepaitoja, hiukset on ehkä vähän likaiset, ei oo meikkiä. Tällä hetkellä mulla on hiukset tämmöisellä nuttura-ponkkari-yhdistelmällä, kun mä en osannut päättää, että kumman mä haluan laittaa. Mut siis tää on aika todellinen kuva siitä, miltä mä näytän nykyään koko ajan. Ja varmaan moni muukin on ehkä tänä aikana vähän erinäköinen mitä yleensä. Silleen panostus on ehkä vähän alhaisempaa mitä normaalisti. Jos muuten kuuluu jotain ihmeellisiä ääniä, niin se on mun koira. Et se saattaa haukotella, kuorsata tai rapsutella itseänsä, mutta ei anta se häiritä. Mut siis joo, mä ajattelin tänään piristää itseäni kuvaamalla videon, jossa mä käytän mun tämänhetkisiä suosikkimeikkejä. Elikkä semmosia tuotteita, että vaikka mä en olekaan kauheasti viime aikoina meikannut, niin nää on semmosia, mihin mä oon tykästynyt, tai sitten mitä mä haluaisin käyttää enemmän, mikä tällä hetkellä innostuttaa mua tosi paljon. Niin mä ajattelin esitellä ne mun videolla, käyttää niitä, luoda niillä semmosen aika perusluonnollisen arkimeikin, mitä mä tällä hetkellä tykkään tehdä. Tai tykkäisin tehdä, jos mä jaksasin meikata. Mut siis joo, jos sulla kiinnostaa nähdä, mistä meikeistä mä oon tällä hetkellä innoissani, niin jatka katsomista. Mä oon siis pessyt kasvot, laittanut kasvorasvan. Se on tällä hetkellä hyvä suoritus. Ja mä aloitan käyttämällä Tatsin Sollin primeria. Tää on No Problem Prime Essence. Tää tuli Boxit-sarmissa. Ja mulla on ollut tosi jotenkin kuiva ja ärsyyntynyt iho viime aikoina. Se on varmaan, kun on niin kuivaa ja katupölyä ja ehkä jo allergiaakin pikkuhiljaa tulee, niin mulla reagoi kasvot tosi helposti kaikkeen semmoiseen. Niin tää on aivan ihana, kun tää on niin... Siis tää on ihan tämmöstä... Ihan tämmöstä litkua ja tää kosteuttaa tosi hyvin mun kasvot. Et mä en oo tätä kauheasti muulloin käyttänyt, mutta nyt ihan viimeisen kuukauden, kahden kuukauden aikana mä oon käyttänyt tätä koko ajan. Ja kun mä laitan tän, niin musta tuntuu, että mun kasvot tuntuu jotenkin tosi kosteutetuilta. Ja ne vähän jotenkin rauhoittuu ja tuntuu miellyttävimmiltä. Ja se on tällä hetkellä must have. Mä en laita virallisesti mitään meikkivoidetta, vaan mä käytän kahta peitevoidetta, eli Tarten Shape Tapea. Mä oon paljon tehnyt ihan viime aikoina tätä luukkia, että mä en jaksa laittaa meikkivoidetta. Ja sitten kun nää alkaa mennä vanhaksi ja mun mielestä nää peittää niin hyvin, niin mä oon tykännyt käyttää vaan näitä. Mä käytän tätä sävyä Light Neutral, silleen ihan täällä mun kasvojen ulko-osassa. Laitan yleensä aika paljonkin. Ja varsinkin sinne, missä mulla on ehkä enemmän finnejä. Nyt tähän tuli yön aikana kunnon järkäle. Ja sitten tätä vaaleampaa sävyä Fair Neutral mä laitan tähän silmien alle ja muuten kasvojen keskiosaan. Tästä videosta voi tulla aika hauskakin, koska mulla on todella huono tilanne meikkisiveltimien suhteen. Siis mä yritän nostaa tän täältä, mut mulla on tällä hetkellä tää määrä likaisia meikkisiveltimiä. Ja tää on oikeasti puolet tai 2/3 mun kaikista siveltimistä, niin mun pitää vähän, miten se sanotaan, mun pitää vähän improvisoida nytten näiden siveltimien suhteen. Tää on ehkä vähän liian tumma tai oranssin sävyinen tää peitevoide mulle silleen normaalisti, mutta jos tän vaan hyvin häivyttää, niin se ei sitten enää ollenkaan häiritte. Niin kuin mä oon varmaan monta kertaa sanonutkin, niin mun iho on tällä hetkellä tosi kuiva, niin mä oon tykännyt käyttää tätä L'Orealin Shake It Glow -suihketta. Tää tuo mun kasvoille ihanasti kosteutusta takas. Mä käytän sitten puuterina tätä Maybellinin irtopuuteria. Mä oon käyttänyt tätä yllättävän paljon viime aikoina. Musta tää on oikeastaan ollut tosi kiva irtopuuteri. Tää ei oo liian semmonen mun mielestä kuivan näköinen ollenkaan. Ja se, että kun tässä ei oo mitään sävyä, niin tää ei sinänsä muuta ollenkaan sitä meikkiä, minkä sä oot tehnyt. Mut kuitenkin kiinnittää meikin tosi kivasti, eikä sitten ollenkaan ärsytä tai kiristä mun kuivaa ihoa.
Mä laitan vielä tässä vaiheessa vähän tätä L'Orealin suihketta, koska mun mielestä mun kasvot näyttää ehkä vähän kuivan näköisiltä, niin tää jos auttaisi siihen. Normaalisti mä en käyttäisi välttämättä tämmöstä kosteuttavaa suihketta tässä vaiheessa sen takia, koska mun mielestä kaikki aurinkopuuterit ei levity kauhean hyvin semmoisen kosteutetun ihon päälle, että pitää olla aika semmoinen puuteroitu pinta, että ne häivyttyy tasaisesti. Tai ainakin pitää sitten hullun kauan aikaa odottaa, että se sun kiintosuihke kuivuu, ja mulla ei ole monesti kärsivällisyyttä siihen. Mutta tämän seuraavan tuotteen kanssa mulla ei ollut mitään ongelmaa häivyttämisen suhteen, eli mä tuun käyttämään tätä Fenty Beautyn Sunstalker bronzeria, ja tää on sävyssä In The Sun. Tää on tosi ihana sävy. Mä en oo käyttänyt tätä ehkä jonkun 2-3 kertaa, mutta oon käyttänyt sekä ihan puuteroidun ihon päälle tai sitten suoraan jonkun meikkivoiteen tai BB-voiteen päälle. Ja en oo huomannut mitään eroa siinä, että miten tää häivyttyy. Et jotenkin tää on niin ihanan luonnollinen, että jotenkin tää koostumus häivyttyy itsestään. Ja tää on sellainen sopivan pigmenttinen, että ei jää oikeastaan niinku mihinkään semmoista hirveää värillistä raitaa. Ja tää on tosi semmoinen tiivis koostumukseltaan, ei ollenkaan varise. Nytkin tuntuu varmaan, että mä oon laittanut tätä ihan hulluna kasvoille. Siis mä oon laittanut kyllä tätä enemmän, mitä mä yleensä laitan aurinkopuutareita. Mut tähän näyttää, siis ainakin mun mielestä tää näyttää aivan älyttömän luonnolliselta. Sitten mä käytän poskipunana tuotetta, mikä ei ehkä ole varsinaisesti mun suosikki, koska mä oon käyttänyt tätä vaan yhden kerran aikaisemmin, mutta mä halusin käyttää tätä sen takia, että tää on niin ihanan näköinen. Eli tää on Tarten B-Day Bay poskipuna, ja mä ostin tän aika vasta, kun mä tilasin Tartelta muitakin tuotteita, ja siis katsokaa tätä. Tää sävy on jotenkin niin ihana tämmönen luonnollinen, vähän pinkihtävä nude tai semmonen niin hennon näköinen vaaleanpunainen nude. Vaikka tää vasta toinen kerta, kun mä käytän tää poskipunaa, niin on ihan pakko sanoa, että mä tykkään tosi paljon tästä tän koostumuksesta. Muutenkin Tarten poskipunissa on aika hyvä koostumus. Ja just tää sävy on tosi ihana. Ja tää vaan niin näyttää tosi luonnolliselta, että kun tää häivyttyy niin hyvin ja muutenkaan ei oo niin liian pigmenttinen, niin mun mielestä tää näyttää vaan tosi kivalta. Varsinkin yhdistettynä tähän aurinkopuuteriin. Tää seuraava tuote on ehkä vähän huijausta, koska mä en nyt käyttänyt tätä vielä kertaakaan, mutta mä halusin kuitenkin käyttää tätä nyt videolla. Eli se on tää Milanin Stellar Lights Highlighter paletti. Jostain syystä mä en oo käyttänyt tätä vaan kertaakaan. Siis mä aina ajattelin, että mä haluan käyttää tätä vaikka videollakin, mutta mä en oo vaan niinku muistanut. Niin mä ajattelin sitten nyt käyttää tätä, koska mä oon kuullut tästä niin paljon positiivista. Ja mun mielestä tää näyttää tosi kauniilta. Joo! Siis kattokaa tota highlighteria. Siis mä laitan tätä tosi varovasti. Ihan vaan näin. Tää on ainakin aivan älyttömän valoa heijastavaa pigmenttinen. Siis todellakin kaiken sen hehkutuksen arvoinen, mitä tästä on sanottu. Tän kanssa ehkä kannattaa olla enemmänkin varuillaan, että ei laita liikaa. Että ei todellakaan tarvi kerrostaa tai mitään, koska heti tää levittyy niin pigmenttisesti. Mutta että varmasti helposti voi vahingossa tulla levitettyä liikaa, koska vaikka mä levitin niin varovasti omasta mielestäni, niin silti tää näyttää aivan siis todella pigmenttiseltä ja todella näyttävältä. Mä siirryn nyt silmämeikkiin ja käytän tätä Colourpopin Sweet Talk-palettia. Siis tää näyttää aivan älyttömän ihanalta. Tai just tämmönen täydellinen paletti mun mielestä kevääseen ylipäätänsä. Niin täydellisiä sävyjä. Mä otan sitten vielä vähän tummempaa persikkaista sävyä ja laitan tätä vähän tänne ulkonurkkaan. Ja sitten myös työstän tätä pikkuhiljaa kohti luomivakoa ja luomen sisäosaa. Mä haluan käyttää jotakin näistä tämän paletin shimmer-sävyistä, niin mä otan tuommoista aika vaalean sävyistä shimmeriä ja laitan tätä tosi kevyesti tänne mun sisänurkkaan. Ja ihan vähän myös vien kohti tuon luomen keskiosaa. Mä levitin noita samoja persikkaisia sävyjä myös tonne alaluomelle, ja mä otan sitten vielä tuommoista aika tumman sävystä ruskeeta, ja yritän tosi kevyesti laittaa tätä tänne ihan ulkonurkkaan. Vähän niin kuin tehdä semmoista kevyyttä rajausta tällä ruskealla sävyllä.
Mä laitan tätä samaa sävyä myös kevyesti tänne alaluomelle, että ne kohtaa täällä ulkonurkassa. Mulla ei ole viime aikoina ollut semmoista suoranaista ripsivärisuosikkia, mutta mä käytän tätä Tarten Big Eco ripsiväriä. Tääkin on tosiaan vasta toinen kerta, kun mä käytän tätä, mutta mä tykkäsin tästä niin paljon ekalla kerralla. Niin tästä on ehkä tullut semmonen mun tämänhetkinen suosikkiripsiväri. Koska tää oikeasti saa mun ripset näyttää tosi kivalta. Mä oon käyttänyt tätä Catricen Brow Colorist Semi-Permanent kulmakeeliä oikeastaan niin kuin koko ajan sen jälkeen, kun mä oon käyttänyt tätä ekaa kertaa videolla. Et tää on vaan niin kuin ollut semmonen ihan must have mulle viime aikoina. Sitten mä oon käyttänyt tosi paljon tätä Iconic Londonin tämmöstä Brow Silk, tavallaan saippuaa. Että tää on ihan tämmönen valkoinen tuote, sitten mä harjaan sitä tämmöseen harjaan. Ja tosi nopsaa vaan levitän sen mun kulmiin. Tätä voi oikeastaan käyttää joko ennen kuin sä värjäät tai laitat sun kulmat, täytät ne, tai sitten tarvittaessa myös jälkeenkin. Ja tää vaan nostaa sun kulmat ylöspäin vähän paremmin. Nyt vois sitten siirtyä huulimeikkiin. Mulla ei oikeastaan oo yhtään mitään huulituotesuosikkia. Mä oon käyttänyt tosi paljon eri huulituotteita viime aikoina, ettei ole ollut yhtä semmoista, mitä mä olisin käyttänyt. Niin mä ajattelin käyttää tämmöstä Bekan huultenrajauskynää. Tää tuli ihan vasta Boxycharmissa. Tää ei ole yhtään sen sävyinen, mitä mä normaalisti käytän, niin tää voi olla virheteko. Mut ei mulla tullut muutakaan mieleen. Tää rajaus menee just niin hyvin, mitä mulla yleensäkin aina menee, varsinkin silloin, kun mä kuvaan videota ja rajaan huulia. Siis koko ajan tuntuu, että käsi tärisee. Siis mä en tiedä, enkö mä vaan jotenkin osaa levittää tasaisesti huultenrajauskynää, mutta varsinkin näin tumma huultenrajauskynä, niin tää on aivan mahdotonta jotenkin mun tärinäkädellä levittää tasaisesti. Mut mä ihan vähän yritän pyyhkiä tätä, että ei näyttäisi niin selvärajaiselta, ja sitten katsotaan, jos tämä toimisi. Mä sain vähän pelastettua tilannetta, ja mä ajattelin käyttää tätä Fenty Beautyn huulikiiltoa sävyssä Diamond Milk. Tää on oikeastaan niin kuin ehkä ollut, että jos pitäisi sanoa joku tuote, mitä mä oon käyttänyt eniten nyt alkukeväästä, niin tää on ollut se. Tää huulikiilto on mun mielestä sen takia hyvä, kun tää on niin luonnollinen, että tää pystyy oikeastaan laittamaan minkä tahansa huulituotteen päälle. Ja se näyttää paljon paremmalta, varsinkin nyt kun mulla on aika rohtuneet ja kuivat huulet, niin mä en kauheasti pysty käyttämään semmosia mattahuulituotteita, koska mun huulet näyttää aika kauhealta. Niin kun laittaa tätä vaan vähän tuohon keskelle ja sitten sormella levittää, niin heti huulet näyttää paljon paremmalta. En tiedä kuinka hyvin tää silmämeikki ja huulimeikki mätsää, mut kyllä mä niinku kuitenkin tykkään tästä lopputuloksesta. Et mun mielestä on kiva, kun tää on kuitenkin aika luonnollinen, mut on vähän sävyä. Et semmonen aika hyvä arkimeikki tälleen alkukevääseen ja tälleen koronan aikana, kun ei hirveästi tuu käytyä kotoa missäkään, mut silti vähän piristää ainakin omaa päivää. Mut tosiaan, nää oli niitä tuotteita, mistä mä oon tykännyt viime aikoina, mun suosikkituotteita, tuotteita, mitä mä oon halunnut käyttää enemmän. Kiitos, katsoit tämän videon. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa mun kanavaa. Jos tykkäsit tästä videosta, niin laita ihmeessä peukku ylöspäin. Aina pystyy jättämään myös kysymyksiä tai kommentteja sinne kommenttikenttään. Ja ei mulla muuta, nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Inspiroida. Mikä se on se sana? Sano se! Hei, tahas meni koiran karva. Damn you dogs! Ja nyt mä lähden käyttämään koiria. Ei, mä pääsen ulos tällä meikillä. Watch out!